Ohjelman tarjoaa Karhukatsastus Pori. Kaksi nolla ja seitsemän nolla. Aloitetaan vaikka vierailija pelinjohtaja kommenteilla. Oliko semmoinen peli, mitä odotit ja mitä siitä nyt jäi muuta mieleen erikoista? No, eihän tuossa nyt oikein missään vaiheessa pystytty haastamaan ollenkaan Poria. En tiedä sitten, että oliko tuo lämmin keli ja bussin matka vai sitten ajatukset ehkä meille tärkeimmässä vuokattipelissä, mikä on sunnuntaina. Huonoja selityksiä on varmaan paljon, mutta kyllä meillä meni pari ensimmäistä vuoroa ennen kaikkea sisäpelin osalta tuossa niin ihan läpi sormien vaan ihmetellessä. Katsottiin, että syöttöä nousee ilmaan ja lyönnit menee vielä pompulla vastustajan pelaajalle käsiin. Ihan niin kuin superin tasolle luokatonta sisäpeliä oli siihen pelin alkuun. Että onneksi nyt sentään pysyttiin ulkona pitämään peli sillain nyt jotenkuten aisoissa, mutta ei oltu niin kuin lyönti ratkaisujen osalta eikä noin niin kuin taktisessa mielessä ollenkaan niin tähän peliin valmiita. Että täytyy tarkkaan miettiä, että mistä se johtuu. Okei, kiitos. Sitten Pesäkarhujen pelinjohtaja Marko Huvi. Luvuissa näyttää nyt edelleen 2070, että tuo ensimmäinen jakso oli vaikea, mutta pelillisesti se ei kuitenkaan näyttänyt enää niin pahalta. Vai? No joo, oli tämä meidän heikoin peli tällä kaudella, että se täytyy nyt tunnustaa. Että oli viides peli ja oltiin kyllä tänään heikkoja. 7 kopinnostopaloa, se on liikaa. Ja se söitöt sisäpeli. Tietysti nuo tilastot vähän valehtelee, 19-4, niin onhan nuo hyvät tilastot, mutta me ei oltu kyllä tänään sillä tasolla, millä tämä joukkue pystyy olemaan. Ja toinen jakso tietysti antaa paljon anteeksi, että silloin me saatiin vähän lyöntipeliä käyntiin ja tilannemäärä oli hyvä toisella jaksolla. Ja tietysti 7 tehtyä juoksua on aina hyvä määrä. Siitä pitää olla tyytyväinen. Ja kyllä tässä nyt ennen kaikkea päällimmäisenä mielessä on 3 pistettä ja 5. puhdas voitto, niin siitä pitää olla tosi tyytyväinen. Kiitos. Sitten pelaajiin. Roihun parhaana palkittiin lukkari Jenni Vinnari. Nuori lukkari tähän sarjaan. Miltä sitä nyt on tuntunut superpesistä näissä peleissä, mitä olette pelannut? Ainakin on haasteita riittänyt, jos ei muuta. Että on ollut päässyt pelastamaan siinä tiukkoja pelejä, jos on jäänyt sit se ratkaiseva vielä, se pisteiden ottaminen vielä vähän väliin. Mutta sitten on ollut myös nyt esim. Tämä peli oli tämmöinen, että nyt oltiin kyllä selkeästi parempia vastaan pelaamassa. Että ei nyt oikein ollut ihan hirveästi tehtävissä, mutta silti olisi toivonut vähän sellaista terävämpää otetta varsinkin tuossa sisäpelissä. Että oli vähän valmiiksi luovuttanut fiilis, kun kaikki käyvät vähän nostamassa koppia toisella kierros silleen. Enemmän olisi yritystä toivonut kuitenkin. No sä laitoit tuossa toisen jakson alkuun melkoisen pyöreän myskyn käyntiin, siitä tuli 2 paloa heti kärkeen. Niin oliko tämä suunniteltu, että tuutte heti nyt kovaa toiseen jaksoon ja laitatte kaiken peliin vai oliko ihan oma päätös? Eiköhän tämmöinen yhteinen semmoinen ajatus nyt tsempataan ja näytetään. Ikävä kyllä nyt ei ihan kauhean pitkälle pötkinyt tämä näyttö. Okei, kiitos. Sitten Kaisa Salmela, Pesäkarhujen ykköspalkittu. Aika pitämätön tänään lautasen ääressä, oli varmaan kiva pelata. No, en kyllä tiedä. Kyllä täytyy sanoa, että oli aika hankala peli koko joukkueelle tänään jostakin syystä. Ja itse mukaan luki, että tavallaan sitten jollakin tavallaan teemalla pelaa sitten tänään, niin sitten se jotenkin varmaan näkyy semmoinen Helsingin sarjanousijan jännittäminen siinä, että eivät oikein päässeet siihen peliin mukaan. Vaihteli noita opettelusyöttöjä vielä tähän aikaan vuotta, niin se oli semmoinen lautasen ääressä, mutta enemmän tuo harmittua sisäpeli, kun meinattiin sen kuusiston kanssa tössiä koko eka jakso kahdestaan ja sitten loppupäivä meillä vähän avitti sitä kopinnostopalolla, että kyllä se oli niin hankala kuin Makousen sanoi, että kyllä meidän pitää itseä tukkapullilla antaa ja sitten sunnuntaita raumapeliä kohtaan niitä aika paljon keskittyy. Aivan. Sunnuntaina pelataan Raumalla kello 17, niin siihen varmaan kaivataan myöskin porilaista yleisöä paikan päälle.
Joo, kyllä mielellään. Taitaa tulla aika syyttäjän otteen päälle tällä hetkellä. Hyvä, kiitos. Jos Merialla on vielä. All right, kiitos. Kiitos.